onko tässä Suomen lastensuojelu ja oikeussysteemi. Ainakin välillä semmoinen fiilis vähän on, näiden ihmisten kanssa joutuu asioimaan ja noin 200 puhelua koitettu tehdä, vaikuttaa asioihin ihan ensin nätisti, mutta sitten nähdään, että mikään ei niin kuin toimi ja edes omia lakeja ei kunnioiteta, saati että lapsen etu ja näytöt tulisi kuntoon Suomessa. Mutta tämmöinen, tämä tosiaan on vähän tämä meidän järjestelmä, että meillä niin kuin on semmoinen perusteeton usko, että viranomainen, joka sitten niin kuin jättää vielä lait, näytöt noudattamatta, niin hän voi tehdä mitä vaan. Ja tämän kanssa ihan todella meillä 10 000 perheet painii, että silloin kun sä apua tarvit, sä et sitä saa. Ja sitten taas silloin kun viranomainen rupeaa maalittamaan, esimerkiksi että ne haluaa lisää ottaa huostaan tai perhekuntoutusta tai jotain, niin silloin se on pakkoapu. Ja laista ei niin viisa eikä ihmisoikeuksista. Ja nyt me ollaan sellaisella tiellä, että tätä ei voida jatkaa, vaan Suomeen tulee palauttaa ensinnäkin meidän omat lait. Tänne pitää palauttaa Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen perhe-elämän suoja ja 2 vanhempaa kunnioittaminen. Ja meillä on lait ihan hyvin, mutta nämä käytännöt, tämä mättää ihan hiton paljon. Ja nyt sen takia me ollaan tässä kerrottu, että lapsi- ja oikeussysteemi on kriisissä. Että se lastensuojelun lakien muuttaminen ei ole mikään ratkaisu, vaan oikeastaan tämä viranomaisten toiminnan koko fundamentaalinen muutos ja heidän asennemuutos, niin se tarvitaan. Mutta tässä nyt näitä videoita tehdään ja tämä kuvastaa hyvin tätä todellista luonnetta, miten perheet ja lapsia kohdellaan meillä. Meillä on 100 000 lasta, jotka ei näe etävanhempaa, yleensä isäänsä, ja meillä on 20 000 lasta sijoitettuna ihan business lapsikaupan uhrina. Ja poliisi ei auta, syyttäjä ei auta, valvojat ei auta, valitukset ei johda mihinkään. Meillä on ihan uskomaton siis oikeusjärjestelmä, joka ei noudata omia lakejaan ja kansainvälisiä säädöksiä. Että semmoista tällä kertaa.